tässä vaikutti. Haluuks Iidakin palaa sunkaan takas yhteen? No en mä tiedä, ei sitäkin ota selvää, mutta se nyt onkin nainen. Hei onks Iida ollut sunkin mielestä vähän kummallinen viime aikoina? No joo, vähän kuin. Musta vaan tuntuu, että se salaa jotain. Niin kuin jotain kumitunteita mua kohtaan vai? Mitä granaattia? Hei! Eikö siis ihan tosissaan? Sattukohan siellä reissussa jotain? No en mä tiedä, ei ainakaan Iidan mukaan. Mitä muuta kuin, että ne erosi Joonatanin kanssa ja se on nyt vapaa olemaan mun kanssa. Paska! No, taisit saada joku viesti, joo. Kelt. En mä tiedä, ei tässä ole kuin numero. Chigaa vaan. Mä oon tulossa Helsinkiin, sun on ihan turha yrittää päästä eroon musta. Häh? Kuule, näytä vähän tännekin. Kenet sä oot suututtanut? En ketään. Sitä paitsi tää Iidan puhelin.